opintoihin meillä kuuluu niin lakiopintoja ja erillisiä turvallisuuteen liittyviä osa-alueita, kuten vaikka työturvallisuus, yritysturvallisuus ja tietoturvallisuus, ja niistä on sitten omat jaksot tällä 3 vuoden opintojen aikana. Meillä on 3 suuntautumisvaihtoehtoa, eli vartiointitoiminta, pelastustoiminta ja turvallisuustekninen toiminta. En oikeastaan hakenut tänne siksi, niin kuin ihmiset luulee, että tänne tullaan vaan sen takia, että pääsis vartijahommiin. Ja mä tiesin alusta asti, että ne ei sovi mulle. Täällä oli mahdollisuus myös päästä turvallisuuslaitteiden ja lukkojen kanssa hommaamaan ja vähän enemmän tämmöistä tämän alan teknistä puolta. Hain tänne sen vuoksi, että mua niin kuin kiinnostaa tulevaisuudessa sitten koulun jälkeen just armeijahommat ja poliisikoulu ja mahdollisesti myös asianajajahommat. Meillä on koulussa oppilaiden käytössä tällainen harjoitusvalvomo, jossa meillä on kameravalvontajärjestelmä, kuluvalvontajärjestelmä ja murtohälytysjärjestelmä. Sen lisäksi meillä on avainlukituskaappi ja tärkeämmät avaimet meillä on lukituskaapissa, jossa meillä on esimerkiksi kaasuja ja voimankäyttövälineitä. Opettajathan meillä on täällä Lappeessa erittäin ammattitaitoisia ja hyvin kokeneita. Ja heillä on niin semmoista käytännön kokemusta kentältä, niin he osaa hyvin peilata niitä esimerkiksi uhkatilanteita semmoisia ja mitä voisi tosielämässä tapahtua, niin osataan sitten reagoida oikealla tavalla sitten niihin. Me ollaan tehty paljon käytännön hommia täällä, mutta ollaan myös paljon istuttu tunnilla. Että... Ja sen lisäksi meillä on niin esimerkiksi uhkatilanteiden läpikäyntiä, käytännön tehtäviä niin eri uhkatilanteista. Ja... Se motivaatio siihen, että me voin tehdä semmoistakin, mistä me oikeasti tykkään tällä alalla, on sitten vaikuttanut minun kouluhommiinkin tosi paljon, että ne on onnistunut tosi hyvin ja on jaksanut keskittyä ja kuunnella. Tämä on ollut niin kuin kaiken puolin hyvä ala ja on aina pysynyt se mielenkiintoisuus siinä, kun se on aina vaihdellut ne meidän opinnot ja tekemiset. Että...